tired through urban fields and suburban life. Turn the crowd up now. Matti, mitkä on fiilikset nyt näin Kyllä hyvä fiilis on, todella hyvä. On, kyllä. Niin, vaikeuksien kautta voittaa. Kyllä. Kerrotko vielä vähän, mitä ongelmia meillä oli tässä, että saatiin valmiiksi? Suurin ongelma on koko ajan ollut lumen alla oleva vesi. Joo. Ja onneksi tuli pakkaset ja pakkasella tapaa vesi jäätyä. Niin, että siitä on vajaa viikko, kun me saimme tämän tilanteen, että onnistuu. Joo, 1,5 viikkoa sitten, jos olisit kysynyt, niin olisin vastannut, jotta ei onnistu, että perustetaan. Huomenna on sitten tapahtuman pääpäivä. Paljonko me saamme koneita paikalle? 55 kappaletta. Eli ennätys on ollut 49 kappaletta. Joo. Ja yleisöä 500. No niin, siinä on tavoitetta. Jo. Kyllä. Kerrotko vielä huomisen lentosään? Lentosähän on valtavan hieno huomenna. 5 astetta päivällä pakkasta ja tuuli 2 metriä sekunnissa ja aivan radan suuntainen ja täyskavokki. Selvä, että kaikki tervetuloa. Kyllä, tervetuloa. Kyllä, ja paljon tulokoneita. Joo, kiitos. Tänne tulosta. No niin, terve. Terve, terve. Sä saavuit kans tänne Nummijärvelle näin perjantaina jo. Olin Kerrotko vähän, kuka oot ja mistä tulet? Konttori Harri Joensuusta ja mutkan Jyväskylän kautta tein tuossa tunnessa. Niin, johtuiko se säästä? Ei, oli kyytiläisiä sinne menossa. Joo. Vähän tuli mutkia kyllä sään takia matkaan, mutta... Mikä oli sun kone? Diamondi, eli Oscar Wilde Juliet India Kilo. Joo. Ja kauanko sä oot harrastanut ilmailua? Mikä laskettaa ilmailuksi? No, koska sä oot suorittanut lupakirjan. No, on lupakirja ollut nyt 3 vuotta. Joo. Pari vuotta sitten. Mikä sut sai innostumaan siitä? En tiedä. Joskus pienenä lennättelin lennokkia ja muuta. Joo. Sellaista. Ja sä olit täällä jo viime vuonnakin vai olit? En ollut viime vuonna, meinasin tulla, mutta en vaan kelien takia päässyt. Niin, oli niin matalat kelit siinä. Joo, oli Joensuussa, oli ihan surkeat kelit silloin. Mutta huomenna lennetään. Vietkö mut lentämään? No, totta kai. Hyvä. No niin, olet saapunut Nummijärvelle Nummijärvi Fly In 2013 tapahtumaan. Kerrotko vähän, kuka olet ja missä tulit? Olen Markku Blomqvist ja tulin Malmilta. Ja millä koneella? Minun kone on Oscar Hotel Echo Charlie Oscar. Ja konetyyppi oli? Cessna 180. No kerro vähän, oli aika haastava keli ilmeisesti tulla sieltä pääkaupunkiseudulta. Joo, me noustiin Malmilta hiukan ennen kuin semmoinen rintama tuli siihen ja kun ajoimme sen rintaman reunaan, päätimme, että laskemme meren jäälle odottamaan rintaman ylimenoa ja tunnin siinä odottelimme ja katsomme lumisadetta ja aurinko alkoi paistaa uudestaan ja taas noustiin taivaalle. Ja nyt olette täällä Nummijärvellä ja ilmeisesti tämä on semmoinen jokavuotinen perinne. Tämä on mulle toinen kerta. Viime vuonna yritettiin tulla, mutta kelit eivät suosineet, eli jäätiin Malmille. Joo, se oli vähän matala keli viime vuonna. Kyllä oli. No mutta joka tapauksessa niin tervetuloa Nummijärvelle ja huomenna sitten lennetään. Näin tehdään. Tänään vasta lämmitellään. Okei. Okay. into the street.